seuraava urakka, kun leivottais niitä. Oi vittu, miten hyvä idea, vittu. Runeperin-tourotut ei oikein 7 pellillistä riisipiirakoita pakasta. Tiedä mitäkin se nypyyttäminen lähtee. Tiedä mitäkin se nypyyttäminen lähtee. Nypyyttäminen. Eikö se oo nypyyttämistä? Rypyyttäminen. Voi vittu. Vittu! Ui saat. Tuppa C. Vittu, mä uudestaan se longi äkkiä. 2 hengillä. Voi vittu! No! Vittu. Vittu ihan kaikki vittu saatana siihen riittää. Halo. Veikkaan. Mitä sait? Vittu! Minä sanon mitään, jos et tii. Otetako lukee pois? Otetaan. Tuo yks vittu huutaa infiä tuolla viimeistä. Oi voi. Vai jää. Midissä. Heaven. Midissä. Täällä koko tiimi Ussu midissä. Mikä vittu tuo on? Tää sama pisse ollut. Siinä. Kamppi ainakin ihan tyhjä. On rakko, jos et oo työntänyt. Meillähän on ukko. Ramppu Laatsi. ihan tyhjä. Vittu ikkunalla. Ai! Kuulitte se? Give me smoke. I smoke cave. Behind. Ussolle meni. Oh, please. Hetä on samaa se savunen, meikä noukki sen. Älä heitä eteenpäin. Noniin. Ei. Anna vaan. Vittu tapaa iitteni. Älä nyt No! Niin jo, itse koska kerennyt Tartsanin persereikään, niin olisi ollut hyvä ämästä. Istu! Vittu, se on tullut sitä luukusta. Hui saatana. Jääkö se mukaan? Se on mutkassa. Mitä se oli tullut sit? Ui vittu oli. Onneksi se ei. Onneksi se ei kääntynyt. Niin rupes ampumaan, niin se turpa. Aivan mainita. Oikealla yllällä, kun katoo. Ne vasemmalla. Oikealla yllellä siinä vasemmalla. Nice. En tiedä paikan nimi. Käydään se jakaa paikassa. Oikealla yllellä sinne vasemmalla, kun katot.